niin en mä tiedä mitä mä sanoisin tuohon. Mennään Seiväspaikalle ja Koskiahon haastatteluun. Santtu Koskiaho, sivusit omaa ennätystäsi ja teit kauden parhaan. Varmaankin olet ihan tyytyväinen. No joo, kyllähän tähän pitää olla tosi tyytyväinen, että siis ollut vähän vaikea alkukausi, että mä oon tuon 5 metriä vaan niin 3 kertaa hypännyt ja en ole sitä enempää hypännyt, mutta no siis olinko mä nyt 14, että niin 12 pääsee finaaliin, niin totta kai se harmittaa, mutta siis niin kyllä mä oon tosi tyytyväinen sillä varmaan parin päivän päästä ainakin, että Ihan varmasti ja kannattaa. Tavoitteena oli saada täältä vähän oppia. No, mitä sanot siitä? Niin, mitähän mä sanoisin tuosta, että siis oppia tuli varmaan ja siis oli ihan mahtava fiilis hypätä, montako hyppyä 90 tuossa tuli, no en muista tarkalleen, mutta kuitenkin monta hyppyä sai hypätä ja siis ihan mahtava kotiyleisö, siis iso kiitos kaikille, jotka taputti mulle siellä, että siis se auttoi niin paljon oikeasti tuossa touhussa, että oli niin hyvä fiilis ja tälleen, mutta siis kyllä tästä oppii tulee, että katsoo vierestä, kun tuo nyt Ruotsin poikakin hyppää ja tälleen, niin siis onhan se, kyllä siitä pitää ottaa oppia, on tuolla niin kovia tyyppejä hyppäässä ja niin en mä tiedä mitä mä sanoisin tuolla, mutta Olet keskittynyt seiväshyppyyn vasta 3-4 vuotta. Antaako tämä varmuutta tietyllä tapaa jatkaa? No siis joo, kyllä mä jatkan totta kai, että en mä tähän lopeta, mutta niin, kyllähän tää antaa varmuutta jatkaa, että siis niin, yritetään jatkaa ja katsotaan mihin päätyy, mutta toivottavasti jos sais vähän ennätystä kilattua tosiaan tästä ylöspäin. Niin siis mä siivosin ulkoennätystä, hallissa mä hyppäsin 5.2, mutta joo, kyllä se olisi pitänyt vaan mennä se 5.2 tänään. No mutta lajivalinta on selvästikin aivan oikea ja tämä ensimmäinen haastattelukin meni oikein hyvin, joten ei muuta kuin tsemppiä jatkoa. Toivotaan nyt, että mitään väärää sanonut. Kiitos. Okei, kiitti. Luonnon lapsi, vähän niin kuin Eemeli Salomäki, seiväshypyssä mainetta niittänyt, aiemmin korkeuksissa liidellyt Salomäki. Siinä siis Santtu Koskiaho. 9 hyppyä 3 ylitystä oli 16 tuloksissa ja 5 ja 10 meni toisella ja ensimmäisellä ylittäessään olisi taistellut loppukilpailupaikasta. Ja haastattelu meni tosiaan hyvin. Laura on nyt tuossa kuukauden verran hokenut, että nämä nuorten kilpailut ovat hyvän tuulen kisat ja lisää tuollaisia verbaalikkoja, hyviä haastatteluita. Todellakin hyvän tuulen kisat meillä menossa. Siitä tuli hyvä mieli kaikille tuosta haastattelusta.